Suomi on kaksikielinen maa. Missä on suomenkielet? Saatana rasismi! Meillä ei ole mitään ruotsin kieltä vastaan. Haluamme Ruotsin vapaaehtoiseksi. Tätä mieltä on muuten 60% kansanedustajaehdokkaista. Meille on todisteltu kuin Mooseksen äänellä, että Ruotsi kuuluu suomalaisuuteen. Ei minun suomalaisuuteeni, anteeksi vaan, ei ainakaan pakolla. Meille on sanottu, että Ruotsi on yleissivistystä. Voiko valtio määritellä kansan kielellisen yleissivistyksen kansalta kysymättä? Ei ole demokraattinen se maa, jonka perustuslaki velvoittaa kansaa osaamaan itselleen vierasta kieltä. Yhä useampi suomalainen näkee henkisesti tärkeäksi ja käytännöllisesti järkeväksi, että Ruotsin pakollisuus poistetaan, samalla kun luovutaan vapautta rajoittavista Ruotsin osaamisen vaatimuksista. Ruotsi vapaaehtoiseksi. Pakollinen Ruotsi kuuluu alamaisille, kielivalinta kansalaisille. Pakollinen Ruotsi ei kuulu suomalaisuuteen, ei kuulu tähän päivään. Kielipakko ei sovi kansainvälisyyteen. Älä alistu, katso eteenpäin. Äänestä pakollinen Ruotsi historiaan. Äänestä kielivapauden puolesta. Tulen keskustanuorten edustajana tänne ilomielin, sillä keskustanuorten vaaliohjelmassa, asiattomuuksien poisto-ohjelmassa on yhtenä kohtana kielten opiskelun vapautus. Mekin haluamme pakkoruotsin pois ja tilalle vapaaehtoisen ruotsin. Hyvä, saat anteeksi! Kiitos. Koko isänmaan etua ja vapautta ajavasta syystä olen sitä mieltä, että oikea keino pitää yllä Suomen kaksikielisyyttä ei ole se, että kaikkien on pakko opiskella toista kotimaista kieltä. Ihan hyvä, että osa sitä opiskelee, mutta ei ole järkeä siinä, että joka ainoan on pakko opiskella sitä. 69% suomalaisista on tutkimuksessa sanonut, että tämä kieliopintojen valinnanvapaus pitäisi pistää heti täytäntöön. Pakkoruotsi poistaa. Meidän edes pitäisi olla täällä, jos tämä meidän demokratia toimisi niin kuin sen pitäisi toimia. Helsingin Sanomissa 22.12.2005 Jan-Erik Enestam sanoi, että hän haluaisi palauttaa toisen kotimaisen kielen pakolliseksi aineeksi ylioppilaskirjoituksiin. Olen samaa mieltä. Samalla hän sanoi, että kaksikielisyys on muuten vaarassa. Tästä olen Jan-Erik Enestamin kanssa samaa mieltä. Suomen kaksikielisyys on olemassa vain, jos suomenkieliset pakotetaan opiskelemaan ruotsia. Koko Suomea koskeva kaksikielisyys on keinotekoinen ja perustuu suomenkielisille asetettuihin ruotsin taidon vaatimuksiin. Luonnollinen kaksikielisyys rajoittuu Suomessa Uudenmaan, Turunmaan ja Pohjanmaan rannikkoseuduille. Jos niin sanottu pakkoruotsi poistetaan, poistuu pidemmällä tähtäimellä pohja myös viralliselta kaksikielisyydeltä. Erät tuntuvat kuitenkin tällaisessa tilanteessakin pelkäävän, että virallinen yksikielisyys tarkoittaisi esimerkiksi ruotsin kielen puhumisen kieltämistä, ruotsin opiskelun loppumista ja suomenruotsalaisen kulttuuriperinnön tuhoutumista. Näillä väitteillä, hyvät RKP-läiset, ei ole totuuspohjaa. Missäs kaikki muut on? Uhuu!